omalla tavalla vähän oloa sanoa, että... Tämä oli semmoisessa autoliikkeessä silloin huutokaupassa. Se on rehellistä miestä on kaikista helppoa kusettaa, kun se... Huomenta. Täällä on semmonen 26 astetta pakkasta. Nätti keli. Hyvä mennä Pemariin rassaamaan. Tai hyvä mennä Pemariin rassaamaan, mistä mä lähtee tämä Toyota käyntiin. Kokeillaan kunnon cold start. Tuolta noin. Tuolta noin. Ryyppyä. Muutama kerta kaassu. Kytkin pohjatte vastustan ja sitten ei ainakaan vielä lähti. Panetaan vielä kaassu ja annetaan polttoaineen höyrystyä kaasuttimessa ja kokeillaan kohta uudestaan. Mä oikein hyvältä näet. Volvo ei muistettu tankata, niin sinne lähti vepaastu päälle ja sinnekin on lohkolämmitintä. Siinä on, se on liian vähän polttoainetta, niin silloin sinne lähti vepaastu päälle. Kokeillaan vielä 3 kertaa toden sanoa. Nyt se lähti. Näin sanon. Jees. On se Toyota lujaa peli. Noin huonolla akuilla, niin vielä jaksaa pyörittää ja lähtee käyntiin. Ja se Toyota laatu. Hytty. Lähti. Aina se vähän hyytty. Uskaltaako vaihtaa vaihetta vai hyyttyykö tämä auto? Kokeilla. Ei se hyvy mihinkään. Nyt meillä on semmonen tarkoitus tässä, että otetaan sitä se Pemari talviunilta herätetään se ja otetaan siihen halliin. Ruvetaan vaihtamaan siihen sitä takaperää, tai takaperää kuin perää, kun eihän siinä ole muuta perää kuin perää, niin ruvetaan sitä perää vaihtamaan siihen. Kun hitsattu lukko se perä, niin laitetaan siihen tuo avoin perä. Niin laitetaan se, niin se on sitten ensi kesäksi valmis ja sitten katastukseen. Mä nyt eka hallille, haettaan sieltä lönttää. Käydään vähän bensaa hakemassa. Ui, tässä ei jarrut ota. Oi. Ei mutta jarru tehosti meillä. Kuule, tommonen suhina kuuluu tuolta. No, kyllä se kun lämpii. No niin, se mennä pitkäksi tuo risteys. Niin, ajetaan hallille ja haettaan se lönttää. Käydään hakemassa polttoainetta. Mennään tankattaan se ja katsotaan lähtekö se käyntiin. Semmonen on nyt tässä se ajatusmaailma. En tiedä kuuluuko, kun kun tuossa jarrutan, niin kokeilla, että saapiko tähän mikkiin kuulumaan sen pihin. Kuuluuko? Kyllähän se on semmonen homma, että jos ei auto uskalla kovalla pakkasella käynnistää lämmitystä, niin sitten sinne semmoista... Sitten sitä sinun ja sinun auton väliltä puuttuu semmonen luottamussuhe. Että jos se auto ei lähde kovalla pakkasella käyntiin, niin se tarkoittaa, että se auto ei luota sinua. Se on niinku pitänyt sitä hyvää huolta, niin se ei halukkaan lähteä käyntiin. Sä kun pidät sitä autoa hyvää huolta, näin ratista aina silittelet sitä ja vaat öljyt ja ajalla ja teet näin, niin kyllä se lähtee käyntiin. Nyt ei se vähän kiukutteli vanha auto, niin
Vähän se kiukutteli, että no, eikö sitä oikeesti, että sulla on niitä uudempia autoja, niin ajan välillä niille, että kun että en minä nyt kyllä jaksasin lähteä, että kovaa pakkanen, niin anna minä nyt nukuun tässä, mutta se on kun pitää hyvää huolta, niin kyllä se sitten lähtee. Niin tää vanha auto on tämäkin, niin vähän se kärttyylle, että no miten jaksasikohan lähteä. Kyllä se lähtee. Ja jos ei se teidän auto lähde, niin ei muuta kuin pidätte parempaa huolta siitä. Kyllä se näin on. Meillähän, no Volvo ei uskalla käyntiin, kun se ei ole minun huoltovastuulla, että se on vähän niinku Nooran vastuulla, niin sitten se, en tiedä, kun se pitää sitä tarpeeksi hyvää huolta, niin se ei välttämättä lähdekään. Joo, ollaan hallilla, niin minä vähän sen löntän tuossa. Eilen tämän maalasin. Aika huono, mutta on se maalattu. Jos me saadaan tuo Pemari käynti, niin meillä pitäisi tätä metsäkonetta käyttää poikki. Se on vähän semmonen halliolympialaisurheilu, että miten nopeasti saa metsäkoneen pois ja sitten auton sisään ja metsäkoneen takaisin. Että ei kato lämpökarkkaa tältä sisältä. Ei se ole kyllä mitään järkeä. Siinäpä olisi 10 litraa. Nyt ajetaan hallille ja pistetään Pemariin vähän menovettä. Saankohan me tonne edes polttoaine? Missä on maadatus? Tuossa. Kokeiletko aukeaako se polttoainelukko nyt? Se ei kato auki, kun siellä on se läpyyskä. Aukeako peräkontti? Täällähän on semmonen vipu, millä sen saa auki. Kokeilepa, kun minä tuosta vetäisen. Niin. Jospa sillä olisi sen verran polttoainetta, että se lähtisi käyntiin. Ei se halua lähteä. Avaappa sinä sitä, niin minä katson täältä sitä lukkoa. Noniin. Noniin. Joo. Elä. Se on niin jäässä. Se on jäätynyt umpeen. Se ei liiku tarpeeksi. Se lämmitetty sitä vähän kuumemman puoltimella.
Noniin. Joo, kyllä se auki. Lämmitetään tota imuilmaa. Eikö eihän tuo olekaan. Tuohan menee laturille. Ja lämmitetään. Sitä me lämmitetään. Tuoltahan se vähän lämpiää tuo imuilma, niin jos se vähän paremmin lähtisi käyntiin. Annetaan vähän pilottia sille, niin jotta se sitten lähtisi. Testattaa urti räpistarttia ja aasinpotkua. Se tuntuu tätä pakkasessa, niin jokin mikkiä on niistä. Lähden nuokkaa auki. Lähtsikään sitä. Ei nämä... Kun ei lähde mikään aukeamaan. Meppä sä starttaa. Ei ookin summunut tonne. Kokkeillaan tällä. Noniin. Kokkeillaan uudella pullolla. Ei saatana se lähti. Se varmaan tästä niin nyt tuo suodattimen läpi tuo tavara, niin on pakko tämä saada auki. Tätä ei enää saa saatana. Se tuosta hajosi tuohon. Ja noiden muoviosien kanssa, niin se on kyllä talvella, niin se on just tämmöstä. Joka paikka vaan hajoaa. Tuosta välistä suhuotetaan. Eiköhän se lähde. Nyt on semmonen oikein näköinen tämä. Se ei oo semmonen saatanan liru. Tulee tuommoisena sumuna tuolta. Startti. Viet vaan kaasun pohjassa. Joo, ei se lähe. Ei se lähe. Omalla tavalla vähän oloa sannotte. Kun äsken sanoit, että jos ei pidä auttaa sitä huolta, niin ne ei lähde käyntiin. Niin. Onko tässä käynyt just sillä? No, kokeillaan vielä. Tässä ei kyllä kävi semmonen moka taas kun tämä pois, niin
Ja tähän piti painaa ne sisäänpäin eikä vettää ulospäin, niin siksi se ei lähtenyt. Kyllä se tuo lämmintä ilmaa kun laittaa tonne imupuolelle, niin kyllä se jonkun verran auttaisi. Myös bensakonneissa. Dieselikonneissa vielä enemmän, mutta kyllä se näissä ei auttaa. Eihän täällä loppujen lopuksi enää ole paljon pakkasta. Olisiko 20. Ei tule kahvin kylmää, kun aurinko ei paistaa niin lämpimästi. Kokeile. Tää vähän boostia, niin eiköhän se lähde. Nyt se lähtee. Ei saatana. Perkele. Aasinpotku. Boosteri. Kyllä se nyt lähtee. Noniin. Älä panna kaasu! Älä panna kaasu! Älä panna kaasu! Ai ja, noniin. Start! Panna kaasu! No! Perkele! Noniin, nyt se auto on ollut lämpimässä. Me käytiin kaupassa. Se on ollut joku 45 minuuttia. Kuuman puhalin on lämmittynyt sitä. Nyt me laitetaan se käyntiin. Nyt. Ai saatana! Noin. Noin. Noin ja noin. Ja sitten tuosta starttiasento. Ja nyt se lähtee. Ei ihan vielä. Koska unohtu laittaa miinuskaapeli. Mutta nyt se lähtee. Mikä siellä pallaa? Ei niin. Vähän oli jarrut jäis. Muuten ihan hyville. Niin. Tää varovasti aje siis. Sitä se vuotta. Tämä ketä saa nosturilla kahdata mistä se vuotta. Moottori oli jäänyt. Niin siis tosiaan tehdään tilaa tuohon nosturille ja sitten ajetaan tuo auto siis. Tää on sitä ilmaa tonne takarenkaas. Se ei tule kun tuo tonne takarengas tyhjä. Siksi se ei tule.
Nyt se menee. Tämä vauhti tuosta. Sammuu muuten auto. Miten se sammuu? Miten se mukaan sammuu? Ja vittu keskelle tietä. Otatko ne kaapelit pois, että me pysy käynnissä? Ei se nouse, perkele. Laitetaan peräkohti tuo akku. Sitten jotain yritettäisiin. Voi vittu. Hyvinhän se tuli. Saatana tuolta tuli niin. Näyttä tuolta päin tulee niin. Vittu justiin autolle. No niin, eli auto on sisässä. Katsotaan tuo akun kunto. Tällä. Jos tuo on ihan paskana tuo akku, niin katsotaanko se akkua. Sitten ajettaa auto suoraan. Nostetaan se ylös. Jos kerettä, niin ruvetaan tuota perää. Tätä sommittelemaan. Katsotaan nyt vähän miten meillä on aikaa. Tästähän silloin siinä yhdellä videolla korjattiin se, kun se pätki. Ja nyt se pätki taas ihan saatanasti tuossa. Se ei niinku, se ei toiminut oikein yhtä. No emme nyt sitä ruveta nyt kahtomaan. Saattaisi johtua vaikka kylmyydestä tai jostain. En tiedä. Katsotaan nyt eka tuo akku. Tuo akku on vähän sen näköinen, että se olisi ihan jäätin. Nyt nuo irti. Se näyttää 12,1. Ja se on niinku, paljon se on 480 amperi akku. Tuossa on tuo 400 kohta. Nyt tää painattaa 10 sekuntia pohjassa, niin katsotaan paljon se laskee toi jännite. Joo. Laski siihen malliin, että se on ihan finaalissa. Tätä akkua mä ainakaan laita tähän autoon, se kyllä mahtuisi. Se on liian hyvä akku tähän autoon. Tämä on jäätynyt tämä akku. Tämä on ihan pullistu. Sitten mä otan edes virtaa vastaan. Nui. Kannattaa siinä on. Tässä on 2 vaihtoehtoa. Honda-akku, joka on aika pieni. Ja Volvo-akku. Kumpi kokeilla? Näissä on kaikissa napasuudet väärinpäin. Mutta ehkä en saa edes sinne. Kato, menisikö se millään? Se on oikein hyvältä näytä. Se on hyvä. Otettiin tuo akku Volusta sen takia pois, kun se kylmällä kelillä niin ei lähtenyt vepaastu aina päälle. Se meni jännitteet sen verran alas, mutta ei se ihan finaalissa pitäisi olla. Tämä on 760 amperi akku. Tässä on tuo 800 kohta ja katsotaan.
Se on siinä ja siinä, että onko se huono. Se oli tuossa keltaisen ja vihreän välissä. Se on siinä ja siinä. Välttä se tähän auttaa. Että tuohon nosturille. Tai suoraan. Eikö aika keskellä? Ole kahden kovan luotto näihin pevariin. Ostin tämän silloin huutokaupasta. Niin. Katsoppa tuota syyläriä, tai katsokkaapa tuota syyläriä. Eikö aika uuden näköinen? Mutta niinku... Aika uuden näköinen syyläri. Näin. Tämä oli semmoisessa autoliikkeessä silloin. Huutokaupassa. Niin, minä huusin sen auton ja siinä ei lukenut mitään, että mitään mistä viasta muistaakseni. Ei, että tässä on käyntihäiriö, ei mitään. Minä olin sitten huutanut sen ja maksanut sen. Niin sitten sen jälkeen se soitti se myyjä mulle, että se autoliikkeen se edustaja. Se soitti mulle, että tästä on tuo syyläri rikki. Eli jäähytin. Ja se sanoi mulle, että kannattaa varmaan hakea tämä auto trailerilla. Että kun se vuottaa niin paljon tuo syyläri. Tai sitten onko toinen vaihtoehto semmonen, että ne olisi autodogista tilannut sen syyläri. Ja ne sanoi, että siinä menee varmaan 2-3 viikkoa ja vaihtaa sen. Ja se on sitten sillä selvä. No minä että en minä rupea niin pitkään auttamaan, mutta minä hain sen auto trailerilla. Kun se eka oli tarkoitus niinku ihan ajamalla hakea, se oli Etelä-Suomessa. Melko lähellä Helsinkiä, niin en nyt sano missä, enkä sano mikä autoliike. Ei tämä auto, niin tämä ei tippaakaan vuotanut jäähytinnestettä. Tämä on mulla ollut. Ja minusta tuo syyläri on aika uuden näköinen. Että siinä on varmaan käynyt sillä tavalla, että se on se myyjä kahtunut, että tuohan syyläri, tuohan on uusi. Niin se on sillä verukkeella sitten, että ne korjaa tästä sen käyntihäiriöstä. Mä menen kaupan ja minä olisi tullut hakemaan sitä trailerilla. Niin sillä verukkeella, että ne on saanut se käyntihäiriön korjattua. Vähän on tuommoista fiilunkipelliä. Että olisi ennemmin sanonut suoraan, että siinä on käyntihäiriö. Tai siinä ei lukenut ilmoituksissa, lukiko se, että se olisi mitään vikkaa? No se luki, että se perä on niinku kempattu. Ja sitten no se oli, että vuottaa ohjaustehosti öljyä jostain. Niin se oli, mutta ei sinnekään mitään. Se on ihan ymmärrettävä. Mutta tuosta käyntihäiriöstä ei ollut mitään. Ja sitten se ja se, että se yritti, jotta fiilukipelli sillä oli, että se tuolla syylärihommalla, niin jotta se yritti kusettaa. Mutta eihän siinä mitään, että se on rehellistä miestä kaikista helppoa kusettaa, kun se ei usko, että toiset kusettaa. Eikä kun, jos minä sen haen sieltä ja tuon tänne, niin minä rupean sitten ennen sinne kauppoja perumaan. Enkä mä nyt vinkukkaan sille autoliikkeelle mitään, että se on tehnyt miten se on tehnyt ja se on sillä selvä. Enkä minä ole mitään sitä vailla, vaan minä voin sanoa, että se oli vähän hämärä homma. Niin siellä on se myyjä kuka mulle silloin soitti tästä autosta ja sanoi, että se on mukaan tuo syyläri paskana. Ja sillä vaan, että minun kanssa se ehkä onnistuu tuo, mutta jonkun muun kanssa saattaa olla kuseessa. Mutta kannattaa sitten vähän ehkä rehellisempi olla näissä asioissa. Mutta ei vittu, ei se nyt siihenkaan, että itsehän minä sinun mokannut, että olisi pitänyt eka käydä kahtumassa sitä autoa ja sitten olisi pitänyt muista tehdä ne päätökset tästä autosta. Tai ihan ei tässä nyt sen kummasempaa mitään. Isoimmat viat mitä tässä on, niin josta se nyt vuottaa moottoriöljyä. En luule, että on iso vika, vaan että se perää tuonne. Ei ole iso vika. Täällä on tätä lakkavikkaa. Nämä me korjataan. Tuolla nu repsuttaa listat, ne korjataan. Renkkat meillä pitää hommata tähän. Tämä helvetin ruma takasiipi.
mikä on pistetty ihan päin helvettiä tähän kiinni. Ja tuohon keksittää jotain. Täältä korjattaa nämä ruosteet. Tämä on halennut tämmöstä hittämään takapuskori tämä. Niin. Täällä vähän nämä helmat repsottaa ja tuolla on vähän ruostetta. Tuossa on tuommoinen. Penkit kyllä saisi jostain. No, noissa on puolinahkapenkit. Ne on vähän repaalleet, ne kun saisi jostain tähän. Tommoset sporttipenkit, niin olisi ihan hyvä. On tässä, niin, no tästä ei puuttuu kattoverhoon. Niinku, vähän niinku joka toisesta minun autosta vaan. Niin kuin tehin. Paljon tällä oli ajettu? 250. Häh? 220 000 ehkä. Tai 250 000. 320 eli M52B20 tai M54B20 tai M50B20. Joku niistä. Manuaalilaatikko. Hyvä silloin kun no se ei ole vähän tarina, että miksi mä tämän ostin, mutta se on sen toisen kertaa, mutta kun minä olin ostanut tämän ja sitten mä näytin Nooralle, että tämmönen auto. Niin se sanoi, että tässä on kyllä kaikki päin vittua, että tässä on liian vähän ovia, tämä on väärän värinen, tämä on manuaali, mitä muuta. Tässä oli tässä oli kyllä kaikki väärin, että kaikki ne asiat, että mitä näissä arvostetaan, mitä minä olen ymmärtänyt, että koupe, kaksiovinen kutoskone, no toki pienin kutoskone, mutta kutoskone ja manuaalilaatikko, niin että ne on just niitä asioita, mitä näissä arvostetaan. Niin ne oli kuulemma justiin Nooran mielestä niitä asioita, että miksi tämä on paska-auto, niin mutta on se nyt ruvennut tästä tykkäämään pikkuhiljaa. Mutta joo, nostetaan tämä nyt ylös. Katsotaan miltä se näyttää tuolta alhaalta. Tuolta nuo pultit auki. Nuo. Ja sitten tämä täältä. Täällä tämmöstä pintaruostetta vähän joka paikassa. Mutta en nyt tämä mitenkään läpimätä ole lähelläkään, että ihan hyvä. Tämähän oli ihan leimassa silloin kun tämä huuettiin itselle. Niin tuosta ottanut vähän kiinni. No ei tämä nyt ihan pemarin näköinen. Ihan normaali pemarin näköinen. Niin mistä se nyt sitä öljyä vuottaa muuten? Tuolta laatikosta vähän kosteena tai vaihteistosta. Täältä ei ole niinku mitään. Tuossa on pikkusen kosteena, mutta ei se nyt näy mitään isoa vuotoa. Olisiko se sitten täältähän tuo aika koste, tai niinku kaikista kostein. Täältä näkyy. Niin, täältähän se kato vuotta. Voitaisko jopa tästä ohjaustehostimen pumpulta tämä lähtee tai panjoliiti. Tuossa on vähän tuommoista tippaa ja tuolla. Mutta tuo panjo tai tuo letku. Todennäköisesti nuo panjon tiivisteet tuossa. Ja katsotaan tuosta. Tämä on just tämä imuletku. Se tulee tuolta säiliöltä. Niin kun se tämä imuputki vuottaa tuolta ylhäältä säiliön päästä tai tästä. Jos on jompikumpi se. Tämä on ihan niinku tämmöstä öljypaskaa tässä näin. Tämähän se on vuotanut. Hei ja katso tässä mikä tähän kanssa pitää tehdä. Sisäkaaret ruostesuojata ja sisälokaarit tähän näin. Se on hyvä. Niin ja nyt siihen tärkeämpä asia. Niin mikä tälle autolle on tarkoitus tehdä, niin se olisi tarkoitus niinku entisöjä. Siis ei entisöjä ihan silleen, mutta siis mahdollisimman alkuperäisen näköinen tehdä. Että ei mitenkään, että ruveta virittämään tai mitään muutakaan tai mitään överituunikkiä, mutta maalipinta korjata ja semmonen hyvä harrasteauto tehdä.
alkuperäisen näköinen. Semmoinen. Se tässä on niinku idea. Vai mikä on sinun idea Noorante? Mikä se sinä haluat tästä? Sehän se on tärkeä. Häh? Et tiiä. Ja nämä ne kyllä pitää. Oliko kauheet tämmöset? Hyi. Jatketaan tätä projektia seuraavassa jaksossa. Palatta.